Olisihan se voinut ottaa auton tuonne seisomaan sitten. Niin Minkä takia? No sitten jos me lähdetään sieltä suoraan Etkö kauppaan. se jaksa kävellä tänne saakka? Ei, mutta mä meinaan, että sitten sais mulla ei ole nyt kuule tää keppikään mukaan. Niin sä et jaksa kävellä sieltä? No sieltä, miksei me voida siellä sitten jättää auto tuonne sitten? Ei tarvitse tänne kävellä sitten. No mene edeltä, niin mä tuun sitten auton kanssa takaisin. Joo, siinä pitää.